Ja tästä mennään. Aiheena tällä kertaa virhetilanteet ja poikkeukset. Eli tuota, hypätään asiaan. Virhetilanteitahan sattuu ihan koko ajan ja niihin varautuminen ja reagoiminen on aina ollut periaatteessa ohjelman yksi vaikeimpia juttuja. Eli ohjelmassa voi olla virhe ja miten handlata sen, jos sellainen virhe sattuu. Eli tietysti 60-luvulla, 50-luvulla siellä releen välissä saattoi olla joku oikea ötökkä. Miten se tällaiseen sitten handlata, mutta nykypäivänä tietysti virheet on vähän erilaisia, vaikka eihän se, jos me rakennetaan jotain vaikka niin kuin, jätteen polttouunin niin kuin järjestelmä, jolla sitä handlataan, niin se uunin luukkuhan voi jäädä auki siellä vaikka putki välissä, niin silloinhan sen järjestelmän täytyy jotenkin reagoida tällaiseen virheeseen, että uunin luukku ei mene kiinni. Mutta tietysti vastaavalla tavalla meidän pitää pystyä reagoimaan nollalla jakamiseen tai siihen, että nettisivu ei tule, eli palvelin antaa jonkun virheilmoituksen. Ja tämä on siis haastavaa. Eli meidän pitää rakentaa siis koodin erilaisia suoritusreittejä. Eli siis jos sattuu virhe, niin tehdään näin. Jos ei satu virhettä, niin tehdään näin. Ja tällaisessa virhetilanteessa usein tietysti tarvii tehdä kaikennäköisiä siivoustoimenpiteitä. Tämä nyt varsinkin koskee tietysti C++:aa, jossa sitä muistia pitää muistaa vapauttaa. Ja vastahan se, että ihan niin kriittistä, mutta silti meidän voi olla tarve poistua jonkunnäköisistä rekistereistä tai vastaavaa, niin tällaiset asiat pitää handlata. Ja tietysti jonkunnäköinen toipuminen on aina hyvästä. Jahas, täällähän nyt lukee, että C++. Jatketaanpa oikealla kielellä. Eli Java tarjoaa virheiden käsittelyyn poikkeukset. Ja ne poikkeukset on ihan periaatteessa luokkia. Ja siellä on olemassa luokkahierarkiaa. Niitä lisää tuossa myöhemmin, mutta hypätään tällaisen syitä virheisiin. Eli mehän voidaan tehdä ohjelma, jossa on määrittelyvirhe. Eli ohjelmalla yritetään tehdä jotain, mihin sitä ei alun perään pitäen ole tarkoitettu. Eli me periaatteessa käytetään taulukkolaskentaohjelmaa piirto-ohjelmana, ja vaikka se näyttäisi, että siihen toimii, niin sitten siellä on kuitenkin joku asia, mikä ajaa sen tilanteeseen, että se ei toimi niin kuin halutaan. Mutta sehän ei ole siis koodausvirhe eikä suunnitteluvirhe, vaan se on määrittelyvirhe. Tähän selittelen. No, määrittelyvirheitä. Mutta tietysti suunnitteluvirheitä. Eli toteutukseen ei otettu mukaan kaikkia määrittelyssä olleita asioita. Eli on speksattu, että se jäteauto tulee kerran päivässä sinne jätteiden polttolaitokseen, mutta se ohjelma on rakennettu silleen, että se vaatii 25 tuntia ajoaikaa ennen kuin sinne voidaan syöttää lisää jätettä. Siellä on hieman liian hidas algoritmi käytössä, eli siinä on selkeästi suunnitteluvirhe. On suunniteltu, että 25 tuntia riittää, mutta jos joka 24 tuntia tulee uusi auto, niin eihän se riitä. Tietysti ohjelmointivirheet, näihinhän meistä jokainen on törmännyt, eli tehdään joku kämmi, unohdetaan jostain joku muuttuja, lasketaan joku lasku väärin, ei pyöristetään väärin, vaihdetaan floatti integeriksi vaikka pitäisi, näitä nyt on kaikennäköisiä kämmejä. Eli ohjelmointivirheethän on hyvin yleisiä, niitä debukataan koko ajan. Itsekin näissä luonnonvideoilla olen joutunut tätä työtä tekemään. Sitten tietysti virheet voi olla myös kolmansien osapuolien komponenteissa. Esimerkiksi me käytetään tässä sitä JavaFX:ää, niin mikäänhän ei sano, että se JavaFX olisi täydellinen. Siellähän voi olla joku virhe. Silloin me joudutaan elämään sen kanssa ennen kuin joku muu päivittää, korjaa sen virheen. JavaFX:stä on itse asiassa tulossa ensi vuoden alkupuolella taas uusi versio, joka tuo aika paljon uusia komponentteja mukaan. Eli se on tuollaisen ketterän kehityksen alla kyllä koko ajan.
virheisiä varautuminen, eli jos me ollaan ohjelmoijia, niin eihän me pystytä oikeastaan siihen määrittelyyn ja suunnittelun aikaisiin virheisiin varautumaan yhtään mitenkään. Eli jos joku meille kertoo, että tee tällainen ohjelma ja me tehdään se, niin vähän vaikeahan sitä on kyseenalaistaa, kun ei olla siellä asiakkaan kanssa juteltu. Eli pahimmassa tapauksessa tällainen virhe paljastuu vasta tuotantokäytössä, ja se on kallista sellaisen virheen korjaaminen. Ohjelmoinnissahan voidaan tietysti varautua etikäteen tiettyihin virheisiin, eli laitteistovirheisiin ja ohjelmistovirheisiin. Ja laitteistovirheet näkyvät ohjelmistollisen ympäristön käyttäytymisen eri tavoin kuin on oletettu. Eli meillä voi olla viallinen muistipiiri, se voi aiheuttaa sen, että muuttujen arvo muuttuu. Tiedoston käsittely voi mennä pieleen, jos levy täyttyy tai tulee jotain vikaa. Tai ohjelman latauksessa voi tapahtua joku virhe ja sitten se ohjelman suoritus menee vähän erilaiseksi. No, laitteistovirheistä saa käyttöjärjestelmän kautta tietoa. Laitteistovirheitä voi kuitenkin tapahtua siten, että niistä tulee mitään ilmoitusta. Eli viallinen muistipiiri voi toimia just niin tason niin harvoin, että se vaan yksinkertaisesti muuttaa sen yhden muuttujan arvoa. Eli kaikki laitteistovirheitä ei voi oikeastaan mitenkään ottaa huomioon. Kannattaa tehdä kompromissi, ja se on ihan riittävä, että me varaudutaan käyttöjärjestelmän ilmoittamiin vikoihin. Ja otetaan, että kaikki muut on erittäin harvinaisia, joten niihin ei tarvitse reagoida yhtään mitenkään, tai niitä ei tarvitse huomioida. Ja tossahan nyt tietysti esimerkiksi, kun me käytetään Javaa, ja kirjoitetaan tiedostoon, niin mehän saadaan sieltä virhe, jos tiedoston kirjoittaminen ei onnistu. Eli meillä ei ole vaikka oikeuksia kirjoittaa, että levy on täynnä. Eli mehän siinä tapauksessa joudut. Java pakottaa varautumaan tällaiseen virheeseen. No sitten on ohjelmistovirheitä. Eli ulkoiset virheet, koodia pyydetään tekemään jotain, mitä se ei osaa tai mihin se ei pysty. Me annetaan funktion parametrille väärä arvo. Tai joku syöte tiedosto ei noudata määriteltyä muotoa, käyttäjä valinta toimintosekvenssi, jossa ei ole järkeä. Eli jos me ensin yritetään piirtää ja vasta sen jälkeen kerrotaan, minkä näköisellä kynällä, niin eihän se onnistu. Ensin pitää kertoa, millä kynällä, ja sitten vasta piirretään. Jos meillä on funktio, joka tekee laskentaa, ja siinä yritetään syöttää stringiä parametrina, niin siinä tietysti tapahtuu virhe, tai luetaan jotain XML-tiedostoa, jossa on vilkku tai puolipiste väärässä paikassa, niin se sotkee sen tiedoston. Nämä on asioita, joihinkin voidaan varautua. Sitten on sisäiset virheet, eli toteutus ajautuu tilanteeseen, jossa jotain menee pieleen. Eli meillä on vaikka joku rekursio, mikä ei lopu koskaan. Eli silloin me ajaudutaan tilanteeseen, jossa muisti loppuu. Eli tällaisia asioita voi käydä. Tai päädytään johonkin toteutusalgoritmiin sellainen, millä yritetään laskea jotain tarkkaa arvoa ja todetaan, että se on, sen laskeminen on, jotta me päästään oikeasti ihan tarkkaan arvoon, niin se on limes ääretön. Eli silloin pitää pohtia joku toinen ratkaisumalli. Virheiden havaitseminen on yleensä suht helppoa, eli käyttöjärjestelmät, ohjelmakirjastot ja ohjelmat ja kielet tarjoavat lähes aina jonkunnäköisiä keinoja. Sitä havaitsemista on paljon vaikeampaa suunnitella ja toteuttaa se, mitä vikatilanteessa tehdään. No, pyritään tällaiseen varautuvaan ohjelmointiin, eli se on ohjelmointityyli, jota voisi verrata autolaan, jossa ennakoivaan ajotapaan. Vaikka oma toiminto olisi täysin oikea ja sovittujen sääntöjen mukaista, niin pitäisi silti varautua siihen, että muut osallistujat voivat toimia väärin, eli se käyttäjä voi tehdä ohjelmalla jotain, mihin ei ole, mitä ei ole tarkoitettu, tai joku kolmannen osapuolen kirjasto voikin toimia vähän väärin ja niin päin pois. Eli parhaassa tapauksessa me pystytään rakentamaan sellaista koodia, me sopeudutaan siihen toimintaan niin, että käyttäjä ei huomaa, että mitään on edes syntynyt virhetilannetta tai erityistilannetta. Ja Java jopa pakottaa tähän varoituvaan ohjelmointiin, esimerkiksi just tässä tiedostojen lukemisessa. Eli siellä voi käydä virhe, mutta se ei kaada sitä ohjelmaa. C++ on sen tapauksessa se oletus on se, että se ohjelma menee nurin, koska sieltä ei saada irti sitä, mitä halutaan. Java pakottaa sen try-catchin ja sitten me voidaan toipua siitä virheestä. Ja
miten me virhetilanteisiin reagoidaan? No tähän ei ole olemassa mitään yhtä ja oikeaa tapaa. Eli me voidaan rakentaa sellainen komponentti, joka handlaa itse sen virheen. Siellä tapahtuu virhe, se tekee sen jälkeen jotain. Mutta me voidaan rakentaa myös sellainen komponentti, joka, jos siellä sattuu virhe, niin se huomaa sen kyllä, mutta se heittää sen vaan eteenpäin jonkun muun vastuulle. Eli se voi olla jossain tilanteessa ihan validi juttu. Tässä nyt tehdään kohta esimerkki, jossa tätä käydään läpi. No sitten tietysti suorituksen keskeytys on ihan äärimmäinen tapa, ohjelmassa kohdataan virhe. Eli tämä on tietysti, joskus on vain yksinkertaisesti, ohjelma vaan kuolee alta pois, ei sillä maahan minkään tule niin kriittinen virhe. Eli silloin me ei pystytä kertomaan käyttäjälle yhtään mitään, eikä kirjata mitään ylös, se ohjelma vaan kuolee. Ja tietysti tällaista tulisi välttää ihan viimeiseen asti, koska muutenhan mehän ei edes tiedä, minkä takia se kaatui, niin se vähän on ikävää. Tietysti käyttöjärjestelmän ohjelmatukien ajoympäristössä tämä on valitettavasti aika usein se oletustoiminta. Se on helpoin. Suorituksen hallittu lopetus. Keskeytystä lievempi tapa. Eli yritetään siivota se ohjelmiston tila vapauttamalla kaikki sen varaamat resurssit, kirjata virhetilanne pysyvään tallennuspaikkaan ilmoittamaan virheistä käyttäjälle ennen suorituksen lopettamista. Eli bla bla bla, muistipaikassa XYZ tapahtuu virhe. Tällaistähän nyt on tietysti näkynyt. Jatkaminen. Jätetään virhe huomioimatta. Tämä on harvinainen toimintamalli, mutta ei siis tietysti mitenkään poikkeuksellinen. Eli esimerkiksi jos me nyt meillä on tietokoneessa kiinni hiiri, joka toimii vaikka Bluetoothin kautta, ja nyt on sekunti, että se Bluetoothin kautta ei signaali kuljekaan, kun siinä oli joku lyijylevy välissä, niin eihän se haittaa yhtään mitenkään. Me saadaan taas sekunnin päästä se hiiren paikkatieto, joten kursorin tieto, niin no, mitä, hiiren paikkatieto, niin se ei haittaa sen ohjelmiston toimintaa yhtään mitenkään, eli voidaan jättää se virhe vaan huomioimatta. Havaitaan se, mutta ei reagoida sen yhtään mitenkään. Tämä ei nyt tietysti toimi silloin, kun me ollaan vaikka tietokantaa kirjoittamassa jotain, niin sehän ei näin toimi. Peruuttaminen. Tämä on siis vaikeaa. Eli yritetään palauttaa järjestelmän virhettä edellyttäneeseen tilaan, eli mahdollisesti yritetään sitten toimintoa uudestaan. Eli me tiedetään tarkkaan, missä tilassa ohjelmisto on, vaikka virhe on tapahtunut, ja sitten me tiedetään, että missä se virhe tapahtui. Me lähdetään peruuttamaan. Mutta se ei ole mitenkään helppo operaatio, eli jos me yritetään vaikka tietokantaa jotain kirjoittaa ja se ei onnistu, niin sitten meidän täytyy ehkä tietokannasta poistaa jotain, jos sinne on jotain kirjoitettu, ja sitten yrittää sitä koko hommaa uudestaan. Ja tällainen palautusoperaatio voi itsestään jo aiheuttaa virheitä ohjelmistoon lisää, eli sekin on aika ikävä. Ja yksinkertainen periaatteessa toteutustapa on, että me luodaan kopio muutettavasta tiedosta ennen operaatiota, tehdään muutokset siihen kopioon, ja jos se operaatio onnistuu, niin sitten otetaan se kopio käyttöön ja heivataan se alkuperäinen pois. Jos ei se onnistu, niin tuhotaan se kopio. Voidaan sitten yrittää uudestaan tai jättää yrittämättä riippuen, mitä ollaan tekemässä. Toipuminen. Ohjelman osana paikallinen toteutus hallitusta lopetuksesta, eli osanen ei pysty itse käsittelemään havaittua virhettä. Sen sijaan se pyrkii vapauttamaan kaikki varamassa resurssit ja tiedottamaan ohjelmistossa toisaalle. Ja yleisesti se on sitten ylemmälle tasolle, sitä kutsuvalle tasolle, jonka sitten toivotaan pystyvän käsittelemään havaittu virhe paremmin. Virhetilanteen korjaus. Ja peruuttaminen ja toipuminen antavat mahdollisuuden yrittää korjata virhetilanteeseen johtanutta tilannetta. Eli sitten tällaista pieleen menneen operaatiosta sitä voidaan yrittää uudestaan. Tämä on tietysti aina vähän hankalaa. Eli me voidaan kuunnella, että löytyykö sitä hiiren lähettämään signaalia, voidaanko me lähettää vain bittiä. Jos ei irkkiviesti mennyt perille, niin koitetaan lähettää uudestaan. Mutta usein tämä on sellainen ongelma, että meiltä on katkenut nettiyhteys, että sitä me ei tiedä, että miksi nettiyhteys on katkenut tai hiiret on loppunut batteri, että tällaisessa tilanteessa tietoa voidaan lähettää tai yritetään vastaanottaa vaikka kuinka kauan, mutta mitään ei tapahdu. No, Javahan tarjoaa mukanaan tällaisen valtavan listan
poikkeuksia. Tässä on kuvassa nyt vaan yksi tällainen. Tämä ei ole mitenkään kaiken kattava lista poikkeuksista. Tämä on vain yksi kuva, minkä pongasin tuolta interwebsin syövereistä. Eli siis poikkeuksia, joita ohjelmoja pääsee ottamaan kiinni. Ja olisikohan meillä tässä listassa jossain IO exception. No tuolla on toi tietysti toi klassinen null pointer exception, mihin nyt aina päästään käsiksi. Tuolla on esimerkiksi array index out of bounds exception, eli jos me lähdetään, meillä on 5 alkiota taulukossa ja yritetään kuuetta lukea, niin päästään tuohon noin. Tuolla on IO exception, eli tiedoston lukeminen, siitä on vielä periytetty esimerkiksi vääränlainen urli, jos me mennään internetsiin käsiksi. Ja nämä kaikki periytyy täältä tuosta throwable-luokasta, eli se on se kantaluokka. Ja sitten siitä lähdetään tänne poikkeusluokkaan, ja siitä on sitten periytetty vaikka minkä näköistä. Ja näitä luokkia voidaan sitten tosiaan tehdä ihan lisää aivan vapaasti. Eli ohjelmassa tapahtuvat virheet voidaan jakaa kategorioihin sen perusteella, mihin virhe liittyy. Että liittyykö se tiedostoon kirjoittamiseen, liittyykö se taulukon alkioihin nollalla jakoon, eli tällaisiin matemaattisiin operaatioihin tai mitä nämä nyt onkaan. Kaikenlaista löytyy. Eli virhehierarkiat mahdollistavat sen virheen käsittelyn jakamisen eri tasoihin. Eli tietty ohjelman osa voi esimerkiksi käsitellä ylivuorot ja jättää muut virheet ohjelman ylempien tasojen huoleksi. Niin poikkeukset, ne on luokkia, niitä voi mallintaa ja toteuttaa ihan vastaavalla tavalla kuin meillä on noin koira- ja kissaluokat. Että se ei ole niin kuin mitään salatiedettä. Eli tässä meillä on oma poikkeusluokka, bad email address exception. Ja se saadaan, siitä tulee virheluokka sillä, että me extendataan tuo exception-luokka. Voidaan me extendata tuolla joku IO exceptionkin luokka, jos me ollaan siellä kategoriassa, mutta tässä nyt lähdetään rakentamaan tuosta exception-luokasta. Ja tämähän nyt ei sinänsä eroa mitenkään C++:sta ja PHP:sta, että niissä on ihan vastaavat tavat. Eli me rakennetaan nyt tähän meidän luokkaan, tuolla on default konstruktori ja sitten meillä on konstruktori, joka ottaa viestin sisäänsä. Ja välittää sen tuonne kantaluokalle. Ja sitten tietysti se poikkeus heitetään siellä try-lohkon sisällä komennolla throw. Sillä se lähtee se poikkeus liikenteeseen ja vastaanotetaan jossakin kohtaa catch-lohkossa. Eli siellä koodissa täytyy olla sekä throw tryn sisällä että catch jossakin. Ja mukana voi olla myös tämä pyytönystäkin tuttu final-lohko, joka suoritetaan sattui poikkeusta tai ei. Eli tässä on nyt tällainen hieman köyhä esimerkki. Eli meillä on kaksi stringiä. Meillä on email, jossa on doge@shots.wow ja sitten email 2, jossa on gate-match.not. Ja tässä nyt sitten täällä try-lohkon sisällä yritetään katsoa, että onko tuolla, tai siis sisältä, eikö tuo email 2 stringi sisällä @-merkkiä. No sehän ei sisällä sitä, joten heitetään tämä meidän äsken tuoma bad email address exception ja annetaan sinne viesti email address incorrect. Ja sitten tässä catch-puolella se ottaa kiinni se virhe, ja me pystytään printtaamaan toi message ulos, minkä se on saanut. Sieltä kantaluokasta löytyy tuollainen metodi kuin getMessage. Ja pystytään sitten tietysti tulostamaan tuollainen stack tracekin, joka tulostaa sen, missä se virhe sattuu. Tässä voi sitten sen jälkeen tehdä mitä nyt haluaakaan ohjelmoja tehdä, ja sitten tuolla final-osassa
printataan nyt vaan, että operation done. Katsotaan tästä kohta parempi esimerkki. Ja tietysti se poikkeus voidaan heittää myös alemmalla tasolla, jolloin se ylempänä oleva koodi ottaa sen kiinni. Eli tässä meillä nyt sitten try, jos on sisällä me kutsutaan metodia, check email, ja se on ilmoitettu, että tämä metodifunktio heittää tuollaisen bad email, tai voi heittää tuollaisen bad email address exceptionin, ja siellä katsotaan, että onko siellä add-merkkiä. Eli tämä ensimmäinen menee läpi, mutta tämä toinen heittää virheen, ja sitten sieltä tulee tosiaan taas tämä bad email address exception. Näitä catch-osioita voi olla monta peräkkäin, eli tää, ja täällä mennään niinku harvinaisemmasta geneerisempään. Eli tämä on nyt harvinaisempi tämä, että sattuu toi bad email exception, sitten täällä on tämä yleisin, että exception, tämähän kattaa siis todella paljon kaikenlaista. Se on täällä nyt tässä sitten viimeisenä otetaan kiinni. Tuota. Katsotaan tähän väliin toi esimerkki. Eli meillä on tämä meidän koodi, jos tää nyt mikähän täältä nyt lähtee tulille, kun painetaan tuosta nappulasta. Ei lähtenyt mikään. Siitä lähtee varmaan. Ei lähde mitään. Koodini feilaa. Tää nyt ilmeisesti feilaa siitä, kun mä siirsin sen tuolta. Siirsin sen tuolta toisesta paketista. Nyt täytyy vähän kurkkia. Tein brutaalin tempun ja poistin tuolta tiedostosta nuo muutamat rivit, niin nyt se pelittää. Eli meillä oli tämä ohjelma, jossa me pystyttiin laittamaan Leevi puhumaan jotain tekstiä. Eli nyt jos me haluttaisiin tehdä sellainen, että tämä, jos tänne yritetään syöttää tyhjää riviä tai liian lyhyttä, vaikka kaksi merkkistä puhumista, niin se ei meniskään läpi. Eli tehdään tänne uusi luokka ja annetaan sille nimeksi speak exception. Ja tää nyt siis extendaa tuota exception luokkaa. Näin, ja tehdään sinne nyt tosiaan sitten konstruktori, joka ottaa sisäänsä nyt sitten yhden stringin ja välittää sen sinne kantaluokalle. Näin, nyt meillä on siis vaan tällainen simppeli. Jatketaan tätä kohta vähän laajemmaksi. Ja nythän meillä tämä puhuminen tapahtuu täällä kontrollerissa, tai no ei se täällä tapahdu, mutta täällä meillä on tämä speak action. Eli me syötetään tonne text output areaan uusi rivi, ja siinähän me laitetaan, että me otetaan tuolta comboboxista yksi elukka, ja pistetään se puhumaan, eli kutsutaan tätä speak-metodia silleen, että sinne annetaan tämä stringi parametrina, eli tämä speakkihän löytyy nyt sitten täältä animalista, eli tämä on se
missä tämä puhuminen tapahtuu. Eli täällä me tehdään se virheen tarkistus. Eli if toi stringin pituus vähemmän kuin 3, niin siinä tapauksessa heitetään virhe. Ja tietysti heitetään uusi virhe, eli speak exception. Ja tällä annetaan virhe, eli näin. Ja nythän meillä NetBeans ilmoittaa, että tämä on tuolla meidän toisessa paketissa. Otetaan se importilla kyytiin. Nyt se ilmoittaa, että sitä virhettä ei ota kukaan kiinni, eli se pitäisi nyt ottaa joko tässä kiinni, mutta ei me haluta ottaa sitä tässä. Se ei jää nyt ton animal luokan vastuulle, vaan se menee tonne kauemmaksi, eli me kerrotaan, että tämä voi heittää tällaisen speak exceptionin, eli nyt sitten otetaan se täällä kiinni. Eli nyt täällä tuli punaista alleviivausta, eli voidaan ottaa se, tai siis tänne tulee se virhe. No me voidaan heittää se eteenpäin, mutta ei, se ei kuulosta hyvälle, joten tämä kuulostaisi varmaan ihan hyvälle. Me yritetään täällä tryn sisällä laittaa toi speak inputti tonne speakin sisälle. Eli katsotaan nyt sit mitä tapahtuu meidän koodissa. Vieläkö tämä toimii? Jees. Eli laitetaan Leevi puhumaan. Leevihan puhuu moro, mutta entäs jos se yrittää sanoa mo? Nyt siellä lenti virhe. Tämä nyt ei tietysti tämä virhe meillä nyt kerro juurikaan mitään muuta kuin, että se virhe sattuu tuossa tai tuossa se on lentänyt tuossa kohtaa, mikä nyt on ihan selvä, kun siinä se kerran heitettiin. Tämä ohjelmahan on edelleen ihan toimiva. Eli me ei vaan tehty sille virheelle mitään. Se virhe, tai siis se poikkeus kyllä pyörähti, mutta me ei sitä käsitelty yhtään mitenkään. Ainoastaan mitä tapahtui oli toi logger-homma, eli tänne konsoliin kyllä tuli tekstiä. Mutta tämä ohjelmahan toimii edelleenkin. Tämähän ei ole sinänsä mikään kriittinen virhe. Se jättää nyt vaan tulostamatta, jos meillä on liian lyhyt teksti. Tonne vaan puskee virhettä. No ei se mitään. Jatketaan tätä. Eli me nyt ei haluta tuonne konsoleen hirvettävää tekstillä jää, vaan jotain fiksumpaa. Eli printataan. Nyt kun me painetaan tämä systeemipiste, niin täältä löytyy tämä meidän in, jolle me otetaan sisään out, jos me halutaan tulostaa, mutta täältä löytyy myös tämä error. Otetaan tämä käyttöön, koska nythän meillä on kyseessä, että meillä on sattunut jonkunnäköinen kämmi. Ja täältä löytyy ihan samalla tavalla nämä printit. Ja tuolla on tuo meidän exception. Mitäs me todeta siltä löytyy? Sieltä löytyy get message. Eli tulostetaan se ulos ja katsotaan nyt, mitä ohjelma tekee. Otetaan Leevi ja laitetaan Leevi puhumaan. Leevi puhuu moi, mutta sitten kun laitetaan 2 merkkiä vaan, niin nyt se Leevi tai tuonne konsoliin tulostuu, että se two short message. Täällä on tosiaan heitetty sinne virheelle annettu parametrina tuo two short message. Ja tämä meidän speak exception, koska se periytyy tuosta exceptionista, niin sillä tosiaan on tällainen get message-metodi. Ja koska tämä nyt printattiin tuohon error-striimiin, niin se tuli tänne punaisella näkyviin. Näin ikkästään. No nyt olisi tietysti kiva, jos me tiedettäisiin, kuinka paljon se on liian lyhyt. Eli lisätään tänne yksi muuttuja. Noin, ja sitten annetaan tälle speak exceptionille 2 parametria, eli toi ja
tehdään tälle tuo jetteri. Ei me nyt mitään tollaista haluttu. Tykkään sen näin päin, eli näin, nyt meillä on siis tässä meidän exception-luokassa on yksi muuttuja length, joka voidaan saada käsiksi, ja se saadaan tuolta sitten annetaan tuolla parametrinä. Nythän tämä ei enää toimi, koska täällä tarvitsisi olla se toinen parametri, eli annetaan sille tuo stringin length. Ja nyt me voidaan sitten täällä kertoilla, että meillä pitäisi täältä löytyä tuo getLength, niin kuin se löytyykin. Voidaan tulostaa, että mitä mä nyt painelin tää. Näin. Ajetaan koodi, laitetaan taas Leevi puhumaan. Moro toimii edelleen ja hyvin. Ja mo ei toimi. Eli rakentajalle annetaan viesti to sort message, ja me voidaan tuolla vielä kysyä, että kuinka paljon tuo viesti oli liian lyhyt, pitkä, kuinka pitkä se oli. Nyt, enpäs nyt halunnut opettaa sitä. Nythän tässä on tietysti sellainen pieni kämmi vielä, että me voidaan antaa tänne kolme välilyöntiä. Nyt annettiin vain kaksi, nyt annetaan kolmaskin, ja se menee läpi. Tähän tulee kolmen välilyönnin viestit. No se ei ole kyllä sellainen juttu, mitä me haluttiin, eli muutetaan sitä pikkasen, eli trimmataan tuolta ensin ne välilyönnit pois. Näin. Eli nyt me ensin tästä S-stringistä trimmataan molemmista päistä turhat merkit pois, esimerkiksi välilyönnit, ja sen jälkeen kysytään sen length, eli pituus. Eli tässähän tapahtuu niin, että me otetaan tuo S-olio, kutsutaan trim-metodia, joka palauttaa sen itsensä, eli siellä on return this, ja sen jälkeen me voidaan sitten siltä this-oliolta, eli siltä samalta stringiltä, kysyä tuo length. Eli nyt jos me yritetään Leeville syöttää kolme välilyöntiä, niin ei onnistu, koska se viesti oli vain yksi. Nyt se osaa puhua. Tänne edelleen tulostuu ne välilyönnit, niitä me ei nyt otettu pois, ei sillä nyt niin väliä. Ne voisi ottaa tossa pois kyllä. Eli näin me tehtiin nyt siis oma virheluokka, jota me käytettiin sitten tässä ohjelmassa niin, että tämä eläimen puhumismetodi voi heittää tuollaisen virheen ja sitten sen virheen toiminnan mukaan tehdään mitä tehdään. Okei, tämä tekee nyt vaan tällaisia debug-printtejä tänne periaatteessa. Nämähän ei näy oikealle käyttäjälle, kun ei näy siinä graafisessa käyttöliittymässä. Mehän voitaisiin nyt sitten tietysti tässä tehdä joku, että se heittää tähän jonkun viestin, eli vaikka laitettaisiin tuosta ja tehdään tällainen. Tai laitetaan tuohon
Noin, ja sitten toi tuo, tää näkyy nyt sitten graafisen käyttöliittymän kautta myös tuonne käyttäjälle. Tulikohan siihen nyt tarpeeksi tämä määrä viestejä, kun siis merkkejä eli sulkuja. Eli nyt jos me laitetaan Leevi puhumaan pelkkää aata, niin tulee vaan nyt two short medits. Ja se rivinvaihto jäi sieltä tietysti pois. Noin, ja sen lisäksi tonne tulostuu tuo. Eli tälleen me käytetään virheitä, tai siis poikkeuksia. Me heitetään tuota poikkeus, ja sitten sen poikkeuksen pohjalta voidaan reagoida. Miten nyt reagoidaan? Pistänpä tämän tämän linjoille. Se meni sinne. Kurkataanpa vielä tässä väessä yksi slaidi. Eli niin kuin tuossa nyt huomattiin, niin täällä tällainen exception, poikkeuksen heitto toimii ihan hyvin, mutta tämä samahan me voidaan tehdä if-elsellä, eli me voitaisiin palautella jotain erilaisia numeroita ja katsotaan, että mitä on sattunut siellä. Ei näin, ei kannata tehdä niin. Eli poikkeuksen käytöstä on selkeitä hyötyjä. Ne on standarditapa hallita virheitä. Ne löytyy C++:sta, ne löytyy PHP:stä, Pythonista. Eli käytetään niitä. Me voitaisiin rakentaa tällainen if-else-häsmäkkä, mutta ei hyvä, koska näähän vaihtelisi ihan sen ohjelmojen kautta yrityksen mukaan. Ja tämän jälkeen erilaiset koodimoduulit ei olisi yhteensopivia. Ja miten se virheiden käsittely nyt sitten jaettaisiin eri moduulien kesken. Poikkeuskäsittely tarjoaa universaalia ja yksinkertaisen tavan ratkoa nämä ongelmat. Ja täällä on Oracle tarjoaa tästä havainnollistaan esimerkki, mitähän tämä linkki tarjoaa. Eli advanced exception, poikkeuksien hyötyjä. Eli tässä meillä on tehty tämä tällainen niin kutsuttu if-else-helvetti. Eli eihän tässä ole niin kuin mitään järkeä. Vastaava koodi poikkeuskäsittelyllä. Onhan siinä ehkä vähän niin kuin eroa. Tuo kannattaa vilasta läpi, jos tuntuu siltä, että siinä voisi olla jotain. Joo, ei tässä nyt oikeastaan muuta, eli poikkeukset, virheen käsittely. Kannattaa handlata, varmaan harjoitustyössäkin jossain vaiheessa ihan hyvä vaikka koittaa tehdä johonkin väliin joku kiva poikkeuksen käsittely. Eipä mulla muuta tällä erää.